Aina sinä nukut sohvalla, liian kiireinen mennäksesi sänkyyn. Työ on aina etusijalla. Entä perhe? Eikö sinulla ole muuta elämää kuin työ? Etkö sinä välitä muista? Äkkiä. No niin, pukeutua ja lähtetä. No on tuokin nyt aika herätä. Kello on jo yli puolen päivän. Minä olen aina sanonut sinulle, että sinun täytyy nousta ihmisten aikoihin. Eihän päivä voi muuten lähteä normaalilla tavalla käyntiin. Yö tuli taas valvottua tietokoneella. Voisit käyttää sitä intoa johonkin hyödyllisempään kuin netissä pelaamiseen. Voisit yrittää hommata opiskelupaikan, mutta et saa sitä aikaiseksi. Sinä olet laiska. Siksi sinä et saa siivottua, etkä hommattua työpaikkaa. Pese kunnolla hampaitasi. Urheilijat pitää olla valkoisia hampaita. Hyvä hampaita tekee urheilija. Hymyile silleen, että kymmeniä hampaita näkee. Katso nyt itseesi. Tuollainen väsynyt ilme aina naamalla. Silmäpussitkin vain kasvavat. Suussa itää 1 000 000 bakteeria. Lapsena sinä et edes pessyt hampaitasi. Et sen vertaa saanut aikaiseksi. Olet pakkomielteinen hampaidenpesusi kanssa. Normaalilla ihmisellä hampaidenpesussa kestää 2 minuuttia. Sinulla menee samaan 10 minuuttia. Entä suuvesi? Ei sitä tarvitse, jos pesee hampaat kunnolla. Hammaslankaakaan ei tarvitse joka päivä käyttää. Syö nyt reippaasti, niin jaksat mennä takaisin nukkumaan. Herkkuja, ravitseva aamupala sinulla.
Oletko ajatellut, että tuolla asenteella ei ole kohta varaa edes herkutella? Niin kiireinen, ettei aamulla voi edes syödä kunnolla. Ei se kylmä kahvi kaunista. Syöpä. Pieni poika nyt syö. Syö. Ettei aloita kasvaa. No niin, nyt syö nopeasti. Syö soija, palsakarja, proteiinia, hiilihydraattia, kalsiumia, vettä, aamun tärkeitä, kaikkea energiaa. Kaikkea syö, tärkeitä, syö.